Thank you for everything again, and we'll see you. Yeah. Bye. No niin. Nyt on sitten taas saatu matka liikkeelle ja tänään tosiaan vähän myöhemmin kuin yleensä, mutta se on sehän ei mua haittaa ja sai vähän huilata tossa noin, kun oli tosiaan mun lukioaikaisen tuttava kaveriystävän luona, eli lukiossa oli tämmönen viikon vaihtosysteemi, että kävin viikon Puolassa täällä tutustumassa paikalliseen elämään. Ja sitten vastavuoroisesti hän tuli sitten ensi vuonna, tai seuraavana vuonna siitä Suomeen käymään ja majoittui mun luokse. Ja siinä sitten ollaan kavereita oltu ja nyt sitten kun tää reissu sattui vähän näin, niin ajattelin sitten laittaa viestiä ja hän tarjoski sitten saman tien majoitusta, että pääsin tonne hänen porukoille nukkumaan ja oli kyllä oikein miellyttävää, että pääsi sisälle nukkuun ja vieraanvaraisuus on äärimmäisen niinku paikallaan, että on kyllä ihan viimeisen päälle. Tossa sanoin, että tuolla Slovakiassa niin yöksi luvattu 5 astetta lämmintä tonne sinne missä ajattelin majoittua, niin hän sitten tarjosi mulle oman makuupussin siitä vielä lisäksi mukaan. Ja kovasti koitin rahaa tyrkyttää, mutta ei, että pitää kyllä Suomesta lähettää sitten jonkun sortin kiitospaketti ja ehkä jopa makuupussi takaisin tai uusi vastaava. On kyllä niinku kiitollinen olo, että on kyllä hienoa, että pääsi tonne asumaan 9 päiväksi. Ja tavattiin myös eilen muita noita, jotka oli siinä samassa lukiossa, mihin mä olin tutustumassa silloin täällä näin. Oli kyllä hyvä, sai kypärän putsattua ja sai itteensä putsattua ja nyt sitten tässä taas lähdetään kohti reissun toista uutta maata, eli Slovakiaa, mutta onneksi tää on tässä jo aika lähellä, eli tästä oli 60 kilsaa kun katoin, että rajalle, niin sitten päästään sinne luultavasti ihan ajoissa ja tässä nyt on tää määränpää, mikä mulla on tähän tällä hetkellä asetettuna, niin tää on tonne Spisin linnalle, eli siellä on muistaakseni Euroopan toiseksi suurin tämmönen keskiaikainen linna ja käydään sitä vähän ihmettelemässä, jos siellä olisi jotain nähtävää. No sitten siitä jatketaan sinne majoitukseen, joka on Slovakiassa tosiaan siellä Tatravuorista lähellä, niin yllättäen siellä oli sitten siellä yöllä laskee lämpötila 5 asteeseen, niin kyllä tietää olevaisesti taas, mutta joo, tankki on täynnä ja elämä hymyilee, niin tässä tosiaan täällä käytiin eilen syömässä, tästä tulee Gorlitsan kaupunki, joka on Vietsiästä vähän isompi, että täällä on niinku jo yli 10 000 ihmistä ainakin asuu täällä näin. Niin. No, nyt alkaa olemaan maisemaa ja korvatkin ihan lukossa, mutta maisemaa kyllä on ja tästä tuli just tämmösen isomman mäen ylitteen, että vielä mitään vuoria ei voi sanoa, mutta että alkaa kyllä näyttää maisema pikkuhiljaa semmoisella kiinnostavalta, että tässä voi muuta kuin innolla odottaa sitten, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Että jos on oikein matala auto, niin olisi kyllä mukava ajella, kun on tämmöisiä 90 mutkia, niin
No, tän bokserikoneen huono puoli on se, että on niin leveä, että ei vitti hirveän syvälle kantata tähän mutkiin, että sitä jos nappaa kiinni tosta kaatuvaraudasta, niin tekee väkkiä hassusti, että tuossa muuten kattelin ennen kuin lähin, että renkaissa saa ilmaa ja muuta, niin pitää toi varmaankin jossain kohdassa suunnitella toi eturenkaan vaihto, että tässä on kulmapinta tosta keskeltä aika hyvin mennyt, niin pitää kyllä ehkä katsoa, että se sais vaihdettua uuteen renkaaseen, niin varmaankin tuossa huomennissa tänään on puolessa kaikki kaupat kiinni ja muutenkin korjaamat, niin täällä ei enää ole mitään toivoa sinne, jos saada uutta rengasta, mutta jos huomenna tulee jotain vastaan, jos ei tuu, niin oli huomenna. Jos alkaa näyttää oikeesti siltä, niin sitten pitää alkaa oikeesti hakemalla hakeen, että mistä sais uuden renkaan ja missä on syllyssä niinku tän kokoista rengasta. Niin. No, täällä on vuohia ja pemareita ja ei se ihan helppoa. Joo. Ja siellä on jotain ihmettä no jo. Jotain alpakoita tai jotain ehkä. Se osaa nähdä millainen tie tuossa kohtaa avautuu, mutta tää on vähän mysteeri, että millainen tie tulee seuraavaksi, kun tää kartta näyttää niinku välillä punaista tietä ja välillä keltaista ja niin saa nähdä. Hienoa on kyllä. Ei tästä muuhun pääse. Kohta aletaan olemaan tässä aika lähellä rajaa, niin tässä olisi hyvä ollut se rengas vaihtaa, kun oli joku 1 miljoona rengasliikettä tässä näin, mutta eipä sillä nyt voi mitään, kun on sunnuntai ja kaikki on kiinni. Niin. Ja näin ollaan saavuttu Slovakian puolelle. Tästä sitten katsellaan, että mitä tapahtuu. Ja tässä tiellä, joita tietullaan vielä pitänyt olla, niin sehän ei meitä haittaa. Eli nyt ollaan Slovakiassa sitten, en ole ikinä käynyt täällä aikaisemmin, niin mukava olla täällä. Ja tässä hirveästi maisemat muuttuu. Tosiaan toi joen toisella puolella sitten on Puolaa. Tai itse ei joen, vaan toisen aikaisemman joen toisella puolella, mikä erotti nää kaksi jokea tai 2 maata. Ja eipä tässä ajellaan rauhaksi ja 59 kilometriä Ellosen linnalle, niin se on ihan menettelevä. Niin mikäs tässä körötellessä motoristejakin tulee? Täällä Slovakiassa näyttää heti vähän vuoristoisemmalta, että korkeampaa mäkeä on. Ja on hienoa tommosta, kun on nurmikkoa tai peltoa noin määt, niin vähän tommonen niinku tai tommonen kiinnostava
hienon näköinen tommonen. Kerta kaikkiaan. Näin ja näin. Ja tosiaan nyt ollaan tämmössä Lubotlin nimisessä kaupungissa. Saa nähdä mitä matka tuo tullessa. Onpa kyllä hieno tuo linna nyt kun tulee lähemmäs. Onko kyllä tosi iso jos se, niin, kun se noin kaukaa näkyy. Spišský hrad. Video tagging. Ne osaa nähdä tuota. Tälle tielle ei ollut mitään osoitetta tuolla Google Mapsissa. No niin, eli nyt sitten lähdetäänkin kohti leirintäaluetta. Mulla on tässä vähän hämmennystä vinjettisysteemin kanssa. Eli siis moottoripyörällähän ei tosiaan tarvitse tänne vinjettiä, vaikka mä olin sen omiin muistiinpanoihin kirjoittanut, että vinjetti pitää olla, että pystyy ajamaan motorilla, mutta sitten mä en ollutkaan tehnyt mun muistiinpanoa vissiin hirveisen asiasta, niin eikä tässä sitten ihmeempiä, että pikkuhiljaa tonne leirintäalueelle päin kattelee millainen meininki siellä on. Ja jos siellä on ruokaa, niin sitten ehkä semmoista voisi jossain kohdassa nautiskella, jos ei, niin tässä matkallakin varmaan on. On joitakin ruokapaikkoja saatavilla ja on tosiaan Levočan kaupunki tässä näin, niin tosi tommonen hieno ilmeisesti tuolla jos voin tietysti sisälläkin käydä, mutta tommonen niinku keskiaikainen tommonen linna on tai muurit ainakin on tossa no, en tiedä millainen linna se on, mutta tommonen keskiaikainen hieno kaupunki kyllä näyttäisi olevan. No nyt on maisema. On kyllä hieno. Vau. Siinä mentiin just toisen 1000 kilometrin rajan yli, eli 37 000 on mittarissa tällä hetkellä. Meillä lähtee suunnilleen 1800 kilometriä vähän päälle 1800 kilometriä on tullut tälle reissulle ajeltua, niin ja siinä on reissun ensimmäiset lumihuippuset vuoret. Se on kyllä upean näköistä kerta kaikkiaan. Tässä on nyt siis ilmeisesti ne Tatra-vuoret, eli nämä muut nyppylät, mitä tässä vierellä on, vähän kalpenee noitten rinnalla, että kyllä hienon näköistä. Hienon näköistä kerta kaikkiaan. 22 kilometriä jäljellä, niin sitten olisi niinku siellä leiripaikassa. Pitää kyllä katsoa, että jos tässä tulisi jotain, vähän alkaa nälkä kyllä olemaan, että jos tulisi joku ruokapaikka tässä. Mä oon vähän vilkuillut tuosta navigaattorista noita
navigaattorista noita ruokapaikkaa, mitä se tarjoaa, että jos siinä on jotain hyvää, mutta pitää nyt katsoa, että jos niistä joku olisi semmonen suunnilleen ravintolan näköinen, niin se on kyllä hienon näköistä, kun näkyy vuoret ekaa kertaa tolleen kunnolla. Niin. Joo, semmonen pikku mutka tuli matka, että täällä ei tosiaan ole camping vielä auki täällä. Täällä missä tällä hetkellä olen, niin nyt pitää katsella sitten jotain toista paikkaa tästä Thank you. No niin, joo. Täältä löytyy